Hei, mä oon Friska Leclerc ja mä teen Anulle meikin Couleur Caramellin tuotteilla. Couleur Caramel on luomumeikkisarja. Nyt me tehdään pohja mineraalimeikeillä. Ja mineraalimeikeissä on se erityislaatuinen ominaisuus, että ne ei tuki ihohuokosia. Eli on puuterimainen tää pohja, tää meikki, mutta ihon lämmön ja rasvojen kanssa siitä tuleekin voidemainen, kaunis, helleä kuulos, tosi luonnollinen. Ensinnäkin laitetaan tämmönen heleyttävä pohjustus iholle. Sitten on tärkeää antaa sen pohjustusvoiteen imeytyä kunnolla ennen kuin alkaa laittamaan mineraalipohjaa. Samalla meikillä saa eri paksusta jälkeä aikaiseksi riippuen siveltimestä. Eli jos käytät nailonpohjasta sivelintä, niin sillä pystyy hyvin peittämään ihon pieniä virheitä ja silmänalusia ja saa oikein paksuakin lopputulosta. Ja sitten kun ottaa tämän tyypillisen mineraalimeikki kabukisiveltimen käyttöön, niin sillä saa sitten pehmennettyä kaikkia niitä peittävämpiä kohtia ja tehtyä semmoisen hyvin kuulaan, hyvin ohuen, ihanan tasaisen mineraalimeikin. Tämä pohjan levitys on hyvin tärkeä, että sen saa tasaisesti imeytymään sinne ihoon. Eli mineraalipohjassa on nimenomaan tärkeää se, että se meikki imeytyy sinne ihoon ja menee sinne ihohuokosiin. Lopullinen lopputulos näkyy sitten vasta siinä 15-20 minuutin kuluttua, kun se on ehtinyt reagoida ihon kanssa. Nyt mä vähän varjostan sillä maapuutereilla ja sitten mä laitan vähän korostusta, valoa. Päivämeikissä pelkkä varjostuskin riittää, koska se, että kasvoilla on varjoa, niin se tuo niille sitten myös valoa. Kontrasti toimii. Mutta iltameikissä ja kuvauksissa niin se valo on tosi tärkeä. Me jatketaan silmämeikistä. Laitan ensin pehmeästi valoa koko luomelle ja sitten varjostuksen, joka on sitten helppo häivyttää. Siinä on alla se vaalea luomiväri. Ja kun luomea nostaa pikkasen, niin sieltä löytyy tosi helposti se luomivaon kohta. Ja se varjo tulee siihen ihan kuin itsestään. Sitten on rajaus. Jotkut laittaa itse asiassa rajauksen ennen kuin laittaa luomivärin. Jos on yhtään epävarma silmän muodosta, niin voi olla hyvä ensin hahmotella sillä rajauksella. Mutta mä laitoin ensin luomivärin sen takia, ettei se luomiväri sitten himmennä sitä rajausta. Mä käyn tämmöisellä siveltimellä sen vielä läpi, niin se tasoittaa ja pehmentää sen. Sitten on ripsivärin vuoro. On ripsivärin ja rajauksen saumaton yhteistyö on tärkeää. Eli mä tämmöisellä sivuttaisella liikkeellä harjaan sitä ripsiväriä tonne tyveen. Ja nyt laitetaan ihana poskipuna. Saadaan vähän semmoista neitseellistä hehkua. No laita oikein runsaasti sitten. Tälleen hyvin pehmeästi, aika suurimalkaisesti. Noin. Ja sitten Couleur Caramellin huulikiiltoa, jossa on vähän semmosia hileitä. Couleur Caramellilla tehty ihana meikki. Onks mä ihana? No, oot sä aika ihana kyllä. Hehkuva. Siinä. Kiitos.